Napia löytyy näköjään tuota raidit täältä. Okei. Mistä laatikoista ei löydy mitään? Siksihän mä en voi ostanut, että... Okei, joo. Siis ne on sen takia... Siihen, tuota... Niin, siellä on semmoset global määrät. Ase. SV. Tuo, tässä laatikossa sentään on jotakin. Te me tuolla millään mitään tehdä. Tässä vaiheessa. Tietenkin tehtäis myöhemmin. Ase. Tuossa on nyt tuossa on ase. Noniin, hyvä. Yes. Let's fuck. Hyvänpä, että onko täällä mitään, mikä menee tähän? Ei. Joo. Let's fusk. PS, tääkin on itse asiassa tosi hyvää tässä vaiheessa, kun jengillä on pääosin pakoja. Tietenkin skävejä vastaan. Niin, en löytänyt tuota vielä tuon kynnää tuon... tabletin, mutta löysin SJ6 ja tuota tuon Robitalin. Ui, tuo on aika kova. Siis tietenkin tää on siis sitä pienempää PS-kutia, mutta tääkin on ihan ok tässä vaiheessa. Niin. Mutta se OPSKS ja tuota PS-kuti, niin se on Stuff of Kings. Stuff what dreams are made of. Sinänsä tää on ihan mielenkiintoinen tää stassi-juttu, mutta nyt kun ennen kuin ne tavallaan kaikki stassit on kartoitettu, että mihin ne spawnaa, tai mihin ne voi spawnata, niin tää on kyllä hardcorelle aika tiukkaa. Mutta tuota... Now you are playing with power. Joo. Niin, se on kyllä jo itselläkin välillä se hämmä. Täällä näyttäisi olevan... Tähän mennessä on mun 2/2 tässä löytänyt täältä. Tuolla on kovat taistelut. Me lähdetään katsomaan sen jälkimaininkeja. Ja meillä nyt on itse asiassa semmoset kamat, että me voidaan vähän katsoa etumaininkeakin, mutta toki jos siellä on useamman pelaajan tiimi, niin sitten meillä nopeaa voima loppuu kesken. Woodsissa voisi nyt olla tosi hardcorelle aivan asiallinen se. No ainakin itse löydän, on nyt 2/2 on löytänyt. Katsotaan, nyt tuu juuri kolmannelle. 3/3 on löytynyt. Oi, metro tuli, sitten meni väärään paikkaan. Laitetaan sitten pois. Nyt menen vähän sillä ajatuksella, että me kerran näistä tässit ja sitten menen tuonne, missä paukku, niin jos sieltä löytyisi vielä kamaa. Joo.
Joo, siis tuo kuulostaa, siis Wootsissa mie en löytänyt mistään laatikosta mitään luuttia. Täällä löytyi kuitenkin laatikoistakin luuttia, niin haiskahtaa vähän jopa bugilta. En tiedä. Oletteko löytänyt vielä yhtään semmoista luuttilaatikkoa tai kampetta, mikä ei olisi ollut siinä aiemmin? Mie löysin näköjään nyt ensimmäisen. Tää on ollut aina ennen tuossa tuo laatikko. Ja tuo on muuttunut muutenkin tuo rakennelman tosta. Joo. Siistiä. Siistiä. Tosi siisti juttu tää. Mutta tosin Woods haiskahtaa vähän bugiselta. Mikäs tuossa on? Tuossa joku... Eikä onko tuo iso kantava? Eikä kivi? Onko me nähnyt tuommoista kiveä? Ehkä. Olen varmaan, mutta en ole vaan huomannut. Nyt vaan katsoo vähän eri tavalla. 4x4 stässiä. Käsmäskistä saisi enemmän rahaa, mutta en mä tiedä. Smakias miinakenttäkin olisi vaihtanut paikka. Se olisi kyllä. Minusta tuntuu, että tuolla sinisillä ajoilla oli äsken aika kova paukkeet, niin me luulen, että siellä olisi jotain pientä myös meikäläiselle. Niin tiedä, tässähän voi olla skävejä, mutta niin tiedä, että haluanko me haastaa niitä, jos siellä sinisellä aijalla on tavallaan ilmasta luuttia. Kuitenkin jos tässä vaiheessa ottaa heavy bleeding, kun täällä on, niin se on sitten soronoa. Interchangea voisi lähteä kans luuttailemaan noita hideout-juttuja tässä kohtuu alussa. Viisi kautta viisi tässä. Noniin. Älä anna muille, äläkä kerro mistä löytyy muille, niin teemme kuolla kaikki tähän paikkaan. Jätkä on nyt virallisesti Tarakovin kovin jätkä tällä hetkellä. Tai henkilö. Jos ne laittaa tuonne ja sitten syö. Ja nyt muistelisin, että näin päin parempi tuota. Onko Rypykalla ollut sanoit, että tässä ei löytynyt. Oliko sulla tyhjänä nuo kaikki laatikot? Vähän kiinnostaa nyt käydä tässäkin. Näissähän nyt voi olla jotakin semmoista, mitä ei ole ennen ollut. Mie tonne ylös haluan lähteä kuitenkaan, silloin niin jumissa jos... Lentsikkakin tulla. Pyydän anteeksi teidän kuulonne teidän kuulonne tuhoutumista. Siis yhdessä kävin testata, että peli toimii, mutta laatikot oli tyhjinä, mutta taisi olla duflepack, missä oli kamaa. Okei. Okay.
Mulla on vähän, mulla on aika iso pelko pelaajia kohtaan tässä vaiheessa, kun, ja se johtuu isosti, ui, tää on ihan, no voitais juua. Iso pelko pelaajia kohtaan sen takia, kun tuossa harjoittelussa niin pelaajat niin runnutti meikäläistä. Mutta nyttähän mulla niin on kohtuulliset työkalut heidän tämänhetkisiin työkaluihin nähden jopa pärjätään, niin tuota. Niin ei pitäisi niin paljon pelätä nyt, mutta pelottaa silti. Tämähän on niinku käytännössä jo isoa voittoa. Tähän mennessä on ollut kaikki stässit paikallaan, joten haiskahti, että se vuutsi jotenkin bugittaa nyt. Mikä on sinänsä harmi, koska vuutsi is my home. Tai sitten tää bugittaa. Siten, että täällä on kaikki. Itsekin osais ampua tämmöisellä asseella, jossa on tuota iron sightit. Ois aika paljon. Oksasin, että mulla on tuota, mikä vii ottaa tuossa vähän valokuvia pelissä, niin mulla on täältä Stamina and Stan Soul Show. Täällä sitä pauketta tosin vasta kuulu. En tiedä, että kuinka innokkaasti minun pitäisi siihen niinkö nyt käydä kiinni. Tuolla on ruumis, joka on hiukan avoimilla paikkaa. Sinänsä meidän ei kannata nyt ihan hirveästi tällä hetkellä riskeerata luutteja, kun meillä on reppua vajaa kaikki mukana. Ja kuulokkeita. Se minusta tuntuu vähän bugilta, että tuota, että niissä laatikossa ei ole mitään. Ihanaa leijonat, ihanaa. Riki vai Aramuri mukaan? Varmaan jopa Riki. Toki jos me löydetään tätä useampi reppu repuun sisään, niin sitten varmaan vaseja nyt ei laita tällä kertaa päähän, kun ne voi johtaa kuolemaan. Slugeja. Not.
Not my favorite thing in the whole wide world. Jos meillä on aikatilanne. Pelottavaa aikaista luotata keskellä tietä. Nelosen armure ei ole jollekin kelevan. Mulle kelpaisi, mutta tulla on jo. Puukko. Seiten 62 PS isosti. No mie kans luulee, että tää Shoreline pukaa, siis varmaan pukaa kaikki jonkun verran, mutta siis se bootsin pukaaminen, se että siellä on joka, tai siis laatikoissa ei ollut mitään, niin se minusta on niinku selvä puki. Se, että ne stassit ei oo siellä, niin se ei välttämättä oo. Tässä taas tuntuu, että pukaa se, että tuota, kun kaikki stassit on. Joku vuotanut. Tarkoittaisiko, että täällä olisi jossakin ruumis? Siis en tarkoita sitä vuotaneen ruumista, vaan mietin sitä, jonka kanssa se on tapellut. Siellä on joku ruumis. Tässä olisi taistelukiveet. Tulisiko tässä taistelu? Toivotaan, että ei. Ja haluan tuon repuun. Tää on ehkä vähän greedy. Mutta toisaalta täältä ei oo kyllä vähän aikaan kuulunut laukauksia. Vai M4 on? Ehkä se M4 on, kun se on täyskuntunen kuitenkin. It. I love you. Karakov. Niin kauan, että ääni lähtee irti, niin I love you. Siis se voi olla oikeasti ihan totta, että luutit on laitettu minimiin. Mutta niinku nämä ääripäät nyt vähän niinku hämmästyttää. Voi pojat, kun selviäisin tämän raidin ulos. Pakko käydä kattoon tuo Pieri.
tuossakaan. Täällä kuitenkaan tuossa ei ole sitä laatikkoa, mikä normaalisti on. Saa auton vieressä. Eli kyllä täältäkin jotain luutteja puuttuu silti. Bossin kaveri. On. Kuoli. Sanitari vissiin. Tai sitten ei. Ja katsoa, jos näillä olisi jotakin äkäistä mediä. On, aivan varmasti. Sore tuntui tosiaan normaalilta, menkö kelmään vuotsi uudestaan. Joo, onnea matkaa. Joo, jännä vaan nähdä, että saadaanko me se. Ei, jos ei tulisi kukkaan tuota kiusaamaan. Traaksi viimeisen. Missäkään se on nyt se sanitari?
Voitko kuolla? Ei se kuolla. En minä oikein tiedä, pitäisikö. Sanokaa mulle, ystäväiseni. Pitäisikö? Totta. En, niin sitä minä ajattelin kanssa, että se voi olla kyllä työn takana. Vitsikö tuo ottaa niin pirun paljon damaakea tuo kaveri ennen kuin se... Ennen kuin sille pärjää. Käsistäminen on ihan loppu. No loppuu veet, jos minä otan tuo. Puskeeko se? Minä vaan pelkään, että se puskee. Siis vitsi kuinka paljon tuo ottaa damaakea tuo kaveri.